No niin, oikein hyvää huomenta. Kello on nyt 3:30 yöllä. Minä olen nukkunut juuri about 3,5 tuntia. Joten väsyttää aika kivasti. Ei kyllä nyt, mutta todennäköisesti sitten iltapäivällä. Niin kun se lukee näin, koska siihen en ole koskaan oppinut. Mutta juu, täällä minä olen. Koiran tuolla, terve vaan. Niin, kyytelehtää ihan just joten tästä nyt vaan tämmönen alkustatus, että päivä 1, minä olen Suomessa. Mä lähden nyt tosiaan ihmettelemään tuonne Israelin Eilattiin Futubug Groupin kanssa turpakiimi tekemään tänne sarjan teille. Kyllä, viikko Eilatissa. Mä en sitten todellakaan ole matkittu, ei tulta tai näin, joten ei kannata tulla valittamaan sinne kommentteihin ihmiset. Mutta jotta tämä muolotus mutta ei venähdä ihan hirveästi, niin mä lähden nyt ihmettelemään lentokentälle ja me nähdään sitten siinä. No niin, mä ollaan tässä mun mutsin pihalla. Venämässä sitä, mutta ei se tuolta nyt taida sitten oikein koskaan tulla. Että vois nyt vaikka tullakin kohta, sillä päästään sitten jopa lähtemäänkin jo. Elikkä se hei, Helsingin päässä ollaan. Ulkona on ihanat 10 astetta pakkasta. Olemme sellaiset jo pienen tovin täällä. Mikä tää nyt on? Turvatarkastuksen jälkeinen pieni shoppailu. Tällainen osasto. En minä tiedä. Matkalla kun ollaan jätetty jo jokin tovi sitten, turvatarkastuksesta päästiin läpi ilman mitään tullin erillistä huomiota, joten heidän päätöksensä on, että en ole rikollinen. Kiitos tästä. No niin, lentolippu on tuossa. Venäläis japanilaisturisteja täällä aika paljon ja teks tämän vikin laatua, mutta nähdään. Juutalaisia on ranskaa puhuvia, mutta kyllä se englanti kuitenkin on se ykkösvieraskieli. Kaikki ei halua sitä puhua, monet nuoretkin sanoo mieluummin, etteivät ymmärrä ollenkaan, jos englantia puhuu, vaikka ovat sitä kyllä koulussa opiskelleet. 2015 huone. Kokeillaan to. Pieni kökkitupa. Jotain tuommoista parveketta. TV:tä. Joku tällainen kaappisysteemi täällä. Makuutilat. TV:tä, pöytää. Tossa on se turvaboksi sulla. Ei erikoista. Joo. En myös huomannut. En tajunnut tarvitsevani sellaista. Kylppäri. Aha, täällä on ovi makuuhuoneeseen, että pääsee nopeasti täältä. No joo, sieltäkin kakka pääsee. Tämmönen. Ja täällä perhon takana ei paljastu ruumiita. Vaan tommonen ihan mukavan näköinen allas. Tämmönen huone täällä. Huoneisto. Asetutaan taloksi. Nämä ovimekanismit olivat minulla rakkautta ensisilmäyksellä. Ja sama toisella puolella toimii. Tästä nyt sitten vielä pikainen parvekkeen esittely. Parveke on aika laaja. Tähän, mikä täällä on? Pääseeks? Joo, en tiedä, joku ovi. Eli tuottaa kauttakin vissiin pääsee tänne. Niin, tää nyt ei ole kovin paljon panostettu, mutta maisemat, ne ovat päinvastoin todella mahtavat. Tuolla naapurissa on jotain ihmisiä, joten en nyt sit tässä nyt pitämään kuvailla, joten hyvä hei. Käppäilemässä jossakin laituri, tommonen hieno hökötysmerta. Tuolla on joku tommonen hotelli. Katsotaan nyt. Terve. Lisää ihania koiria löytyy. Tommoselta rannalta. One original milkshake with vanilla and Torea. Toimii tosi hyvin. Taustalla koira ulisee, mutta tämä milkshake toimii. 6/5 suosittelen lämpimästi. Maksu vaan 30. Siis nyt mä en kestä. Bueno jäätelöversiona. Vain Israel-jäätelöt. Vihdoin viimein takaisin hotellilla. Kello alkaa lähennellä varmaan jotain noin 7. Ja nyt on aika hienomakoisella ympärivlogilla, koska mikä ettei. Varmaan paneet joitain tuntia tuolla rannan ja kauppojen suunnilla. Siellä käydään tosiaan kauppoja ja tällä tavalla. Siis jes, vihdoin viimein oikeasti kämpi ja jalat
ja silmät ovat aivan kuolemallisessa. Mutta muuten hyvillä mielin. Päivän aikana ihan kaikkea olen... Tämän päivän aikana en ole muistanut ihan kaikkea suunnittelemaan sanoa. Joten hän kuuli 30. päivä. Olkuuta Mikelin tukikohdassa oli kuvauskielto, mutta minua se ei hätinyt, koska koko tukikohta oli niin sairaan pieni. Sieltä pääsin hyvin nopeasti veke. Bussia jonkun verran odottelin me ja keli oli ihan hyvä ja sitä rataa. Mutta minä olen varmaan saanut täällä hotellihuoneessa jotain vielä seuraavalla kommentio. Ja sitten tiedä. Tai eikö laiteta nyt päivä yksi pakettiin? Se oli nyt tässä. Ja huomenna kunnolla tuolta jalasta makuuhuoneesta. Nousin aamulla vierkään ylös. Niin alkaa päivän kaksi. Ulkoroikkoina ilmabussi A320 oli testissä. Se sai kiitettävät 4,5-5.